Aina sitä motoristi joutuu sateeseen. Tässä kastuu aina kun tämmöisen modernin niin. Ennen kuin on päällä. Niin. No niin, nyt ollaan täällä. Mikäs tää oli? Kuusistonlinnan raunio. Tuolla ne näkyy vähän tuolla taustalla. Tässä voitaisiin sitten syödä vähän eväitä. Tää on kyllä tosi hieno tää ympäristö. Tää on saari, mä käsitin jostain. Joo. Kaikki tuhot. Harvinaisen hieno linna ollut, kun se olisi kiva nähdä valmiina tää joskus. Tää kun tietäis vähän. Kyllä tässä varmaan on jonkunlainen hahmotella tehty, hahmotelma. Minkälainen tää on ollut oikein. Täällä on hieno tämmönen aukio. Hieno on paikka kyllä. Täällä on erikoisia jotain tommosia paljon lehtipuita. Joo. Sehän on tän Turun alueen yksi semmonen Joo. erikoisuus, että täällä on kaiken maailman erikoiset lehtipuut. Kiva paikka. Eikä ole niin kauhean kylmäkin nyt. Ja jos tänne joskus ehtuu, niin täällä voisi varata eväät mukaan. Niin. Tuossa oli jossain niitä Pöytiä mä kattelin. Ei tarvitse kuseksia tänne jalopuiden juurille, niinpä. vaan sivistyneesti, niin kuin keskiaikana tehtiin. Sivistyneesti pytyy viereen. Joo. Mut ei kuulemma saa ruokata. Onko siinä joku Ei tiedä. luonnonsuojelullinen näkökulma? No sehän vaikuttaa kaikkeen. Tämä on kyllä vaikuttava paikka. Tänne tullaan kyllä joskus toistekin. Joo. Täällähän on hienot saniteettitilat. On, kyllä ihan siistiä. Onko suihkut ja kaikki? Ei taida olla. Mikäs paikkarin torppa täällä on? Ei tässä sanota. Tää on joku oppaan mökki, joka Joo.
Täällä sitten ilmeisesti opastaa jossain. Varo kynnyksiä ja korkeuseroja. Kyllä täällä saa käydä varmaan. Ei täällä ole kukaan nukkumassa. Joo, ei tää on näin pieni kämppä, että täällä ei ole toista huonettakaan. Tää olisi ihan... Kiva kesämökki. Täällä on vieras kirja. Joo. Sitten jos olisi joku... Ihan samikset on tässä ja sadevehkeet. Sehän on tuolla jossain. Hei, Täh? tuosta mennään tuonne takaisin. Ei. Mitä? Että ennen sitä isoa tietä on stop-merkki, niin käännetään sitä pikkutietä oikealle. Okei, vielä mennään Isolitteen takaisin. Ei mennä enää takaisin. Ajassa edellä sitten. No. Tuolla oli hienon näköinen kartano tuolla.
Aika erikoinen paikka. Onko se sitä samaa Väisälää, joka meillä on se tehdas sen vieressä? On, mä luulen, että on. Joo. Kyllä. Katsotaan kuinka pitkälle tässä voi ajaa. Onhan se ihan Alvar Aalto. Eikö se oo? Joo, kyllä se komeen näköinen pytykin. Oh. Toi tulee. Koskitiellä. Turulainen, kun kato Suomessa on 2 Koskinimistä. Joo, tää on se turulainen. Joo. Voi vittiät, miten oli hieno tie ajaa. Joo, hieno on tää Koskitiellä. Nyt otetaan kahvit. Nyt ollaan täällä Koski TL:ssä, niin tää on myllytupa. Aivan idyllinen paikka. Kyllä on hieno, hyvä haju ja kaikki. Tuolla taustalla näkyy kirkko. Mä käyn vähän